Tervetuloa 2025 syysleirille. Tämä on meidän ensimmäinen syysleiri ja kiva kun saatiin melkein koko talli tänne mukaan ja tietty koko tallin tyypät tänne mukaan. Tai siis ratsastajat eli te, niin kiva kun tulitte. Ja minun apulaisena on Teemu. Sitten on Minna ja Mia, mutta Mia ei ole niin paljon, koska se vähän katsoo tuolla kaupassa, koska siellä kaupassa saa kyllä käydä vielä pesemässä hevosta. Ja niin. Eli Mia ei ole aina täällä töissä, mutta ainakin Minna on. Tai siis niin Minna. Niin ja Minna siis täällä tekee tai vartioi teitä yöllä. Ja nyt saatte mennä tekemään kaikkea mitä itse haluatte. Ai niin, vielä yksi juttu. Ja varokaa kummituksia. Elina, oliko sun äiti ihan tosissaan, että varokaa kummituksia? Joo. Eikö sä tiedä, että tallilla on oma kummitus, taruolento? Oi niin, mikä se nimi oli? Se oli joku kummitus Natasha. Joo, se oli kummitus Natasha, eikö se ollut? Joo, se oli se Natasha. Ei ketään osaa sanoa sen nimen, mutta sitä ei ole koskaan niinku peilin edessä ja yöllä saa sanoa. Ainakaan peilin edessä yöllä ei saa sanoa Natasha 3 kertaa. Sitten se tulee. Vitsi noita ruonannot. Tuu Paula. Joo. Mut se taruolento on oikeesti totta se Natasha. Mä niin Paulan ja Emmin kanssa. Mut mä menen nyt hakea Kalleen ja menen hoitaa sitä. Moi Kalle, mennäänkö pesupaikalle vähän pesemään sua? Mikä toi oli Kalle? Joo, ehkä mä otan sun nopeasti ja sit mennään pesemään. Ja kysyn kyllä Jeminan ja Aleksin mukaan sinne. Ei mitään, riimukin tippuu. Vois sitten Aleksen ja minä tulla munkaan tuonne pesupaikalle, kun mä kuulin tuolta, kun mä menin hakemaan Kalle, että siellä oli varmaan se Natasha silleen niinku lyömässä noita tallin ovia. Joo, voidaan me. Miksi et mennyt muuten katsoa, oliko se Natasha? No en vaan nyt uskaltanut mennä yksin katsoa, että onko se Natasha. Kuivataan vielä, Kalle. Sit sä pääset takas tarhaan Uljaksen kanssa. Noin, ja sit vielä loimi kiinni. Noin, ja sit mennään. Tuppas. Toi on niin hyvä. Nonni, heippa Kalle. Nonni. Kaikki. Sit saatte mennä kuulle tonne nukkumapaikkoihin ja nukkumaan. No niin, hyvä yötä. Sammutan valot. No niin, mä nyt alan näin sammuttaa ne valot. Hyvää yötä. Ketä koputti? Täältä ei kyllä ketään näy, että joku olisi koputtanut. Eli ei varmaan ketään. Kuulin omiani. Hyvää huomenta kaikki. Onko pakko nousta?
No on pakko. Paulalla, Ellillä ja Emmillä alkaa ratsastustunti. Ja teidän pitää auttaa mua askareissa tai sitten se katsotte Paulan, Ellin ja Emmin tuntia. Vitsi, nää teinit aina ei jaksa nousta. Koskaan ei jaksa nousta. Jemina ja Alex, tulkaa. Joo, Elina, täältä tullaan. Joo. Ratsastuspäivä se on, kun sanon heijaa, niin sanon muppeliskeikkaa. Kun sanon veijaa, niin sanon kukkeliskeikkaa. Ja mä saan ratsastaa ekaa kertaa nallella. Tai pitkään aikaan. Jee, mä saan ratsastaa kaikista isoimmalla hevosella tossa tunnilla, eli pompulällä. Koska se on mun hoitohevonen. Laittakaa hevosianne kuntoon, Elli, Emmi ja Paula, niin sit kun Anni tulee, teillä alkaa ratsastustunti. Haetaan Amadeus. Mä otan pinkiriimun. No, mä otan Nallelle sitten liilaan riimun. Aloitetaan tunti. Ekana sitten alkukäynnit ja alkuravit, mutta ensin kyllä tietty alkukäynnit. Ihanaa mennä, ihanaa mennä, ihanaa mennä, ihanaa mennä, ihanaa mennä. Hyvä, sit otetaan jo raviin. Mä teen voltin, Nanni. Hyvä pysähys. Pysähy. Mun pitää harjoitella pysähtymistä voltissa. Joo, voitaiskohan tehdä tolleen voltteja ja jossain kohdassa pysähytään. Noniin. Mun voltti. Pysähy. Pysähy. Hyvä ravi Amadeus. Pysähy, hyvä. Hyvä. Sitten otetaan laukkaa. No niin, hyvä Amadeus. Hyvä pompula. No niin, tää tunti oli tässä. Mennäänkö Alex ja minä pienelle kävelylle ulos? Tai no niin, me ollaan ulkona, mutta metsään esim. Tai jonnekin muualle. Ai etsii Natashaa. Joo, Alex, tuuksä mukaan? No, ei mennä. Jäädään tollille jo, vaikka valvotaan salaa yön yli ja katsotaan koputtaako Natasha tohon oveen. Okei, pelkuri Alex. Mä en oo pelkuri, mä en vaan halua mennä, jos jotain sattuu. Moi. Moi. Mä lähden nyt kotiin. Soita, jos jotain tulee. Joo. Vois ottaa auton valot pois, koska ei täällä ole melkein paljon pimeätä, niin otan nyt vaan auton valot pois. Kuka on Natasha? Kuka on Natasha? Kuka on Natasha? Kuka on Natasha? Se olet sinä, Natasha? Minäkö Natasha?
Minä en ole Natasha. Kuka on Natasha? Ketä on Natasha? Se oli Natasha. Se ei tiedä, että hän on itse Natasha. Mitenköhän saa tämän auton tästä? Pitäisikö vaan soittaa Mialle? En mä soita. Mä saan tän kyllä itekin. Pitää nyt vaan miettiä. Ok. Otetaan Minnan voimat kehiin. Sitten kun mä edes hyppää tonne. Nonni, Minna. Hyppää sinne. Toi oli raskasta. Seuraavaksi. Mitä mä teen täällä? Mennään täältä. Ai. Sitten Minnan voimat kehiin. Noin. Ja sit kotiin. Ehkä ne auton valot täällä. Kotiin. Miksi tää auto ei liiku? Ai niin, valot. Niin. Nyt auto liikkuu.